Nytkö sä kuvaat? Mm-hmm. Joo. Juu, tämä on noin Tanja, tämä mun tyttö, kun hän oli pieni. Ja tämä on aivan ihana oli tämä kuva. Se on tässä. Mm-hmm. Ja aika paljon tuli näköinen ja tuli muotoa ja pään muoto. Mä oon aikaisemmin sen maalannut, mutta se oli vähän littana. Mm-hmm. Ja, että se kolmiulotteisuus puuttu, mutta nyt se tuli vähän enemmän muotoa. Oikein tyytyväinen olen. Joo, kiitos. Kiitos.